Kop, kop. Oliko täällä se Tahdon sinut -elokuvan roolihaku? Joo, kyllä oli. Sori, mä tälleen vähän etuajassa tulin. Mä huomasin, että tää ovi oli auki, niin mä ajattelin, että jos ei... Eteen vaan, ole hyvä. Mä en nyt täältä monisteitten seasta löyä sitä käsistä. Pystyisinkö mä lukkeen sitä sun larilta itse? Joo. Mistäs mä luen sen? Saiks sä mailiin tän käsiksi? Kyllä, joo. Joo, no jos sä luet vaikka sieltä, niin eikö se hoidu sitten sille? Eli mistäs kohtauksesta mä aloitan? Aloitan vaikka siitä, kun sä ensimmäisen kerran tapaat tän tarinan ensirakkautesta. No niin. Moi. Mä oon nähnyt sit täällä ennenkin. Onko sä vasta muuttanut tänne vai? Joo! Muutin juuri isäni ja veljeni kanssa tänne uuteen kaupunkiin. Justi. Joo, meillä on ilmeisesti samat englannin tunnit. Se opettaja on kyllä niin kuiva, että niillä tunneilla ei voi koskaan olla tylsiä. Ha, toi on niin totta! Voisitko sä joku päivä vaikka esitellä mulle mestoja? Mä en kato tiedä täältä kaupungista oikein vielä ketään. No, mikä on? Musta jotenkin tuntuu, että sä et nyt ihan keskity tässä. Mä en tiedä, miten mä sanoisin tämän, kun ei millään pahalla, mutta mä en ajatellut tätä. Mä ajattelin, että tässä olisi niinku vastanäyttelijä niinku naispuolinen. Vai niin sinä ajattelit? Joo. Ymmärrätkö näin, että sinun rooliin pääsy on kiinni tästä ikiainoasta tilanteesta? Olisiko aseitteessa pikkasen parantamisen varaa? Voi ottaa uusiksi tää kohtaus tai joku kohtaus. Tässä nyt ei mitään kohtauksia ruveta kertaamaan. Se on improlla vaan veettä. Todista mulle se. Mm-hmm. Kuvittele, että minä olen tässä se rakkaustarina, se sinun vastarakastettu, se Emma. Mailissa sanottiin kyllä, että käyvän kohtaukset läpi, ettei tarvi... Se on ihan sama, mitä Mailissa on sanottu. Nyt katsotaan vaan, että miten hyvin sä sovit tähän rooliin. Nyt kiedot nämä... Sinun kädet tänne minun selän taakse. No ei, nyt tää on mennyt no jo niin, väliä. Laita kädet tänne mun... Tänne alas leikki. Ihan totta. Vähän pepu yläpuolelle ja sitten laitetaan otsat tällä vastakkain näin. Kuvittele, että mä oon se sun ensin johdosta. Mhm. Mitä sä tekisit sille seuraavaan kädessä? Antaisitko pusuun ehkä? Mä en oo semmosen varautunut. Pieni pusu. Ei kyllä. Pikku pusu. Nyt tää menee jo vähän liian pitkälle. Sori. Iso rooli, iso pusu. Joo. No... Pikku pusu, pikku rooli. Eli eikö kannattaisi antaa se isompi pusu? Monta pusua, niin monta roolia. En. Ota minut. Nyt mennään jo. Mulla on aika. Hei! Vie minut tuonne pöydälle. Vie tuonne pöydälle, niin kuin mä asin joku onkelina jollain jossakin roolissa. Hei! Mitä vittua? Ota minun perseestä vaikka kiinni. En ota. Jos se helpottaa, jos sinä naisiakin otat perseestäkin. Kuvittelee, että minä olen nainen. Minulla on semmonen naisen perse. Ei. Minulla on semmonen naisen iso perse. Ehkä tää ei oo mulle tää rooli. Joo, mä... Kiitos. Kiitos. Hei. Ku pusuja. Ei. Ihan totta. Ihan... Sano mulle, että tykkäät musta vaikka mä oon tämmönen vähän hölömö. Tykkään sinusta vaikka oot tuommonen hölömö. Sano, että tykkäät vaikka oon vähän tämmönen pösilöäijän käppure. Tykkään sinusta vaikka oot tuommonen pösilöäijän käppure. Mitä vittua se tuommonen on tuo... Enemmän tunnetta peliä. Sano, että minä olen sulle tosi tärkeä mies. Sinä olet mulle. Sano, että olisit valmis vaikka viemään mut alttarille, jos se siitä olisikin. Oisin valmis viemään sinut alttarille. Minä olisin valmis sinun kanssa tollekin alttarille. Mennään asia kerrallaan. Joo, tää on varmaan tässä pikkuhiljaa. Huhhuh. Taas yksi keissi vähemmän. Kyllä sä tästä roolia ainakin minun mielestä ansaittisit, vaan en tiedä sitten. Mä en siihen voi itse hirveästi vaikuttaa. Se voisi olla kaista potentiaalista. Nimenomaan, kyllä. Jaa, meillä on täällä jo ensimmäinen roolihakija paikalla. Kiva. Mä oon tää elokuvan tuottaja, tossa on meidän tuleva ohjaaja. Mä käyn nopea kipasen kahvin, niin aloitellaan sitten heti. Terve, Saku, ohjaaja.
Onko se valmis? Mä oon vähän etuojassa tällä. Eli eikö kannattaisi antaa se isompi pusu? Monta pusua, niin monta roolia saat.